Guys, today we're going to be reacting to the Finnish Defense Forces. Let's just go see how ready they are. Suomen sotilaallinen puolustaminen on puolustusvoimien tärkein tehtävä. Puolustusvoimat valvoo ja turvaa Suomen alueellista koskemattomuutta ja takaa myös kriisin aikana kansalle mahdollisuuden normaalin elämän jatkumiseen sekä valtion johdolle vapauden toimia. Lisäksi puolustusvoimat tukee muita viranomaisia ja osallistuu kansainväliseen sotilaalliseen kriisinhallintaan. Puolustusvoimat antaa kaikkia näitä tehtäviä varten sotilaskoulutusta. Suomalaisilla on oikeus ja velvollisuus puolustaa maataan. Miehillä se on sananmukaisesti asevelvollisuus. Asevelvollisuuden tunnetuin osuus on varusmiespalvelus, joka suoritetaan tavallisesti parikymppisenä. Lähes vuoden koulutuksen saavat johtajat ja erityistehtäviin sijoitettu miehistö, muilla palvelus kestää 5,5 tai 8,5 kuukautta. Palvelus alkaa tammikuussa tai heinäkuussa. Naiset voivat myös suorittaa vapaaehtoisen asepalveluksen. Heidän täytyy olla 18–29-vuotiaita Suomen kansalaisia, joiden terveys ja muut henkilökohtaiset ominaisuudet sopivat varusmiespalvelukseen. Yleinen asevelvollisuus on kaiken kaikkiaan järkevin tapa tuottaa toimivat sodanajan joukkokokonaisuudet, joilla pystymme puolustamaan maatamme, pitämään kiinni oikeuksistamme ja ennaltaehkäisemään kriisien syntymistä. Okay. Pääosan sodanajan vahvuudesta muodostaa maavoimat, joka vastaa valtakunnan maa-alueen puolustamisesta. Maavoimien rungon muodostaa jalkaväki, jonka tehtävänä on yhteistoiminnassa muiden aselajien kanssa torjua ja lyödä vihollinen. Tehtävää suoritetaan nykyaikaisilla taisteluvälineillä ja joukot liikkuvat nopeasti panssariajoneuvoilla, telakuorma-autoilla tai tarvittaessa kuljetushelikoptereilla. Kenttätykistön tärkeänä tehtävänä on tukea jalkaväkeä tykeen ja raketin heittimin. Uudenaikainen kalusto sekä tietotekniikka mahdollistaa tarkan ja nopean tulen haluttuun paikkaan. Ilmatorjuntayksiköt suojaavat taistelujoukkoja sekä sotilas- ja siviilikohteita ilmahyökkäyksiltä. Yksiköt on varustettu ilmatorjuntaohjuksin ja tykein sekä johtamis- ja valvontavälinein. Viestin tehtävänä on yhteyksien järjestäminen, johtamista, tiedustelua ja tulenkäyttöä varten. Viestijoukot rakentavat ja ylläpitävät tätä toimintaa nykyaikaisilla viestijärjestelmillä ja välineillä. Pioneerit hidastavat vihollisen liikettä miinoittamalla etenemisuria tai hävittämällä teitä ja siltoja. Omien liikettä edistetään raivaamalla ja korjaamalla haluttuja kulkureittejä tai rakentamalla ponttonisiltoja vesistöjen ylityksiin. Nykyaikaisessa taistelussa huollon merkitys on korostunut. Huoltojoukkojen monipuolisiin tehtäviin kuuluu joukkojen taistelukelpoisuudesta ja toimintakyvystä huolehtiminen. Merivoimien vastuulla on Suomen merialueen valvonta ja sen koskemattomuuden turvaaminen. Sen lisäksi merivoimat suojaavat meriyhteyksiä ja liikennettä. Samalla merivoimat vastaavat meriteitse tapahtuvien hyökkäysten torjunnasta. Merellisen iskuvoiman muodostavat ohjus- ja miinalaitteet. Rannikkojoukkoihin kuuluu muun muassa rannikkojääkäreitä, meritiedustelijoita, rannikko-ohjus- ja rannikkopioneeriyksiköitä. Rannikkojoukkoja koulutetaan saariston ja merialueen vaativissa olosuhteissa. Ilmavoimat vastaa maan ilmatilan jatkuvasta valvonnasta ja vartioinnista torjumalla loukkaukset tarvittaessa voimakeinoin. Sodan aikana ilmavoimien päätehtävä on hävittäjätorjunta. Mission identification. Target Sea Group. Ilmavoimat kouluttaa ilmatilan valvonnan ja vartioinnin edellyttämät hävittäjälentäjät ja taistelunjohtajat sekä lentoteknillisen ja muun ilmapuolustuksen tarvitseman henkilöstön. Alueellisen koskemattomuuden valvontaa puolustusvoimien kanssa läheisessä yhteistyössä suorittaa Rajavartiolaitos. Se valvoo rajoja maastossa ja merellä ja vastaa henkilöliikenteen rajatarkastuksista. Varusmiehet koulutetaan saapumiserästä riippuen joko sissi- tai tiedustelupainotteisesti.
Kaikki saavat rajavartiokoulutuksen, joka mahdollistaa toiminnan Rajavartiolaitoksen päätehtävissä kriisiaikana tai tarvittaessa jo rauhan aikana. Bros, these guys are trained on land, air, and river. Over the sea, they train everywhere just to get prepared in case something is about to drop. Okay, really nice. And what I love most about these G's again is that, you know, it's a volunteer stuff. It's not a must that you must go to a military camp. So it's really nice though. Not like most other countries. Kaikille vuoden aikana 18 vuotta täyttäville suomalaismiehille järjestetään syksyisin kutsunnat. Niissä määritetään kaikkien palveluskelpoisuus ja sen perusteella päätetään palveluksesta. Lisäksi kutsunnoilla annetaan tietoa maanpuolustusvelvollisuudesta ja edistetään kansanterveystyötä. Kutsunnoissa voit esittää toiveita siitä, milloin ja minne haluat palvelukseen. Ne pyritään ottamaan mahdollisimman hyvin huomioon. Palveluspaikan määräämiseen vaikuttaa eniten puolustusvoimien tarve, henkilön koulutus, ammatti, taidot, harrastukset ja tulevaisuuden suunnitelmat. Perehdy etukäteen, missä tehtävissä sinun siviilitietojasi ja taitojasi voisi hyödyntää ja mistä tehtävistä sinulle olisi hyötyä tulevaisuudessa, opiskelussa tai työelämässä. Oma koulutus ja osaaminen kannattaa tuoda ajoissa esille. Esitä osaamisesi ja toiveesi rohkeasti kutsuntalautakunnalle. Very important, man. You need to be in good shape. Tavallinen ja terve nuori mies ja nainen selviää sotilaskoulutuksen rasituksista. Kestävyyttä ja lihaskuntoa palvelus kuitenkin kysyy. Fyysisesti rasittavaa koulutusta on lähes puolet koulutusajasta ja koulutuksen järjestelyissä otetaan hyvin huomioon koulutettavien kuntotaso. Valmistautuminen liikunnan määrän kasvuun kannattaa kuitenkin aloittaa jo hyvissä ajoin. Kaikki käy helpommin, kun kuntosi on kohdallaan jo ennen palveluksen alkua. Omaa fyysistä kuntoa voi kohottaa liikkumalla 3-4 kertaa viikossa. Liikunnan muodoilla ei ole väliä, kunhan tulee hiki. Aloita liikkuminen jo tänään. Very important. That's nice. Meneminen vieraaseen paikkaan on aina uusi kokemus. Niin on myös saapuminen varuskuntaan. Tulopäivänä ei oikein tiedä mistään mitään. Ihmiset, tavarat, paikat, komennot ja käytännöt ovat vieraita ja varustesäkki painaa. Uuteen on helpompi sopeutua, kun lähdet matkaan varhain ja tulet joukko-osastoon ajoissa. Ehdit hakea varusteet, käydä syömässä ja tutustua uusiin tupakavereihin rauhassa. Komponessa herätys! Mietinnös punkista, ovet auki, valot päälle! Bro, let us not lie. The first day is always the most difficult day, man. Bro, after the first week, I think everything will just start to fall in place. But the first day, though, pretty hard. Ensimmäinen aamu sotaväessä on ainutlaatuinen. Siihen liittyy paljon tarinoita, joista suurin osa on huhuja, eli niin kutsuttuja tornareita. Aamu menee hyvin, kun toimit avoimin mielin ja ohjeiden mukaan. Totuttelu sotilaalliseen ripeyteen ja täsmällisyyteen alkaa heti. Aikataulujen noudattaminen korostuu suuressa joukossa. Hyvällä ja positiivisella asenteella pärjää kumminkin hienosti ja totuttelu uusiin vaatimuksiin onnistuu helpommin. Crazy, dog! Let's go. Varusmiespalveluksen aikana sinusta pidetään huolta. Puolustusvoimat tarjoaa ruoan, majoituksen, vaatetuksen, terveydenhuollon sekä riittävän levon. Sinulle maksetaan päivärahaa, jonka suuruus kasvaa palvelusajan pidentyessä ja lähes kaikki lomamatkat ovat ilmaisia. Monet illat varusmies viettääkin vapaalla ja useimmat viikonloput lomilla. Puolustusvoimat haluaa luoda varusmiehille sellaiset olosuhteet, etteivät siviiliasiat aiheuta liikaa murheita. Sosiaalipalveluja ja etuuksia on tarjolla monipuolisesti. Sotilasavustuksella voidaan tukea asumista
asumista tai maksaa opintolainan korkoja. Isyysvapaallekin pääsee tarvittaessa. Sosiaalikuraattorin lisäksi joukko-osastoista löytyy myös henkistä ja hengellistä tukea. Huolenpitoa on myös palvelusturvallisuus. Jokaisen varusmiehen pitää saada suorittaa koko palveluksensa terveellisessä ja turvallisessa ympäristössä. Vahingot on aina parempi ehkäistä ennakolta kuin korjata jälkikäteen. Jos sinulle tulee palveluksen aikana ongelmia, niistä kannattaa puhua. Tupakaverien tai omien ryhmien johtajien puoleen kannattaa kääntyä pienissäkin asioissa. Bro, let me not lie. This is pretty good, though. You know, these soldiers are some kind of footballers. You know, they're being well taken care of. Any kind of issue they have, they're free to talk to anyone and make sure a solution is found. You know, the health, the physical body, you know, the mindset, everything is meant to be taken care of. So that bros, when they're good, they can fight good. You guys understand? That's really nice. Peruskoulutuskausi on kaikille puolustushaarasta ja aselajista riippumatta samankaltainen. 8 viikon aikana jokainen saa sotilaan peruskoulutuksen ja oppii sotilaan perustaidot. Koulutuksen tavoitteena onkin, että taistelija kykenee toimimaan kauden päätyttyä yksittäisenä sotilaana ja taistelijaparina sekä hallitsee turvallisen rynnäkkökiväärin käytön. Ensimmäisistä viikoista alkaen alokkaille tulee tutuksi rynnäkkökiväärin lisäksi erilaiset varusteet, kertasingot, telamiinat ja käsikranaatit. Varusmiesten valinnat jatkokoulutukseen ja edelleen tuotettavaan sodan ajan joukkoon tehdään peruskoulutuskauden lopulla. Koulutettavat määrätään eri Bro, but this one got me, dog. These G's are training in the snow. What the hell? I think the difficulty of this one is multiplied by 10. You know, normally G's, soldiers are supposed to train on the normal field, but these G's are training on the snow. Damn, that's crazy. Koulutushaaroihin ja ryhmiin sekä johtajakoulutukseen tai erikoiskoulutuskursseille. Peruskoulutuskauden valinnat ratkaisevat sen, kenestä tulee miehistökoulutuksen saanut taistelija ja kenestä erikoismies tai johtaja. Samalla jokaisen taistelijan palvelusaika määrätään. Kun käyn tosiaan noita osia läpi, niin kahtokaa samalla sitä omasta käsittelyaseesta ja tarvittaessa. Erikoiskoulutuskaudella sodanajan miehistötehtäviin koulutettaville opetetaan oman koulutushaaran mukaiset sotilaan tiedot ja taidot. Erikoiskoulutuskausi kestää 9 viikkoa. Erikoistuvat varusmiehet käyvät eri alojen kursseja, koulutus syvenee, tehtävät sekä tilanteet monipuolistuvat ja taistelijat saavat uusia haasteita. E-kauden koulutus antaa valmiuden toimia. What was that, bro? What? Damn, with some kind of a screaming it? Koulutus syvenee, tehtävät sekä tilanteet monipuolistuvat ja taistelijat saavat uusia haasteita. E-kauden koulutus antaa valmiuden toimia hyvin ryhmän ja joukkueen osana omassa sodanajan tehtävässä sekä rauhanaikaisissa tehtävissä. Osaamisen taso mitataan kauden lopulla koulutushaaratutkinnolla, jossa taistelijan aselajikohtainen tehtävien hallinta punnitaan. Varusmiesajan johtajakoulutus luo hyvän pohjan ihmisten johtamiselle myös siviilielämässä. Johtajakoulutuksen tavoitteena on, että johtaja hallitsee joukkonsa johtamisen sekä itsensä kehittämisen periaatteet. Noin joka 5. varusmies koulutetaan aliupseeriksi ja joka 10. reserviupseeriksi. Johtajiksi valitut käyvät ensin aliupseerikoulussa eli AUKissa yhteisen 7 viikon kurssin. Tämän jälkeen osa jatkaa 9 viikkoa aliupseerikoulussa ja osa 14 viikkoa reserviupseerikoulussa eli RUKissa. Johtajakoulutuksessa jokainen saa mahdollisuuden harjoitella johtamista vertaistensa kanssa. Kaikista suorituksista ja harjoituksista annetaan palautetta. Jokaiselle johtajalle luodaan palveluksen aikana perusta ja myönteinen asenne jatkaa johtajana kehittymistä myös reservissä. Annettua koulutusta arvostetaan myös siviilitöissä. Onko kokelailla mitään havaintoja? Pääjoukkotoiminta ihan hyvää. Valmisteluihin meni vähän turhankin kauan aikaa, mutta sitten kun tehtävä alkoi, niin kaikki meni niin kuin pitikin. Taas muistatte sen, että
Nyt annetaan ryhmänjohtajalle se käsky, joukkueenjohtaja antaa. Jos se ryhmänjohtaja tippuu pelistä pois, niin sieltä pitää hyppää joku sieltä takaa. Ja sen takimaisen miehenkin pitää tietää. Niin kuin näkyy koko tehtävästä, että tätä on reenattu ja hyvinhän tämä meni. Man, real stuff. Varusmiespalveluksen päättävällä joukkokoulutuskaudella eri koulutuksen saaneet varusmiehet ja kaikki heidän oppimansa nivotaan yhteen. Kausi on varusmiespalveluksen huipentuma, jossa joukot koulutetaan sodanajan kokoonpanossa. Tavoitteena on suorituskykyinen ja yhteishengeltään hyvä sodanajan joukko. Yksilöiden osaaminen ja joukkojen koulutustaso mitataan joukkokoulutuskauden tärkeimmissä sota- ja ampumaharjoituksissa. Erityisesti niin kutsutussa loppusodassa taistelijoiden tiedot ja taidot laitetaan viimeistä kertaa koetukselle ennen siirtymistä reserviin. Okay, like this one here is the final war testing, just to see if these G's are capable of going to the battlefield. Damn, crazy does look, sounding some kind of a real war going on right now. Erikoisjoukkoihin pitää hakeutua ennen palveluksen aloittamista. Valinta tapahtuu kokeiden perusteella. Voit hakea useampaan joukkoon samanaikaisesti. Erikoisjoukkoja ovat muun muassa Suomen kansainväliset valmiusjoukot, laskuvarjojääkärit, erikoisrajajääkärit ja sukeltajat. Myös lentäjäksi pääsee erikoisjoukkohaun kautta. Näistä joukoista löydät lisätietoa Puolustusvoimien internetsivuilta. Varusmiespalvelus on suuri mahdollisuus. Menestyksekäs varusmiespalvelus sekä erikois- tai johtajakoulutuksen saaminen edistää moniin siviilitoimiin pääsyä esimerkiksi poliisiksi tai pelastusalalle. Palveluksesta avautuu väylä myös rauhanturvaajaksi tai sotilasuralle. Varusmiespalveluksesta saat palvelustodistuksen, jolla voit todentaa saamasi koulutuksen. Palvelus voidaan rinnastaa ammattiin tarvittavaan harjoitteluaikaan, hyvittää korvaavina opintosuorituksina tai lukea työkokemukseksi. Vaikka toisinaan intti on haasteellista ja raskasta, se on ainutlaatuinen kokemus. Se on aikaa, jolloin voit parantaa kuntoasi ja saada uusia kavereita. Hankkimistasi kokemuksista on hyötyä pitkälle elämään. Defenders of the country. Here they are. Yeah, man. Here we go. These are the real defenders of the country. They volunteer to do a life-changing experience thing. You guys understand, not everyone is apt to do something like this. And what I love about this one is that, okay, many might have gone over there to become soldiers, but few are chosen. But whatever matters is that you are engaging in something unique. Bro, being a soldier is something fun, is something really good, you know, protecting and trying to fight for your country. I won't say it is a must-do, but almost for everyone of a country. It is really nice, even if you don't get to be a soldier full-time, but the experience still remains something unique. Bro, soldiers have a lot of fun too.
damn, you gotta know new people, gotta test your skills, and gotta engage in different kind of, you know, things that you have never done before. And I found it really cute and really nice though. But anyway, this was cool. The Finland defense forces are really, really, really good, and the way of functioning is very nice. It's currently in another level. This one is not bad. It's not bad. At least they know forced to do it. G's just go on their own wish, and yeah, they learn a bunch of stuff. Really nice, man. G's, thanks to you all for watching. It's your boy, Easy Boy. Please, man, keep safe. Don't play. And maybe I'ma see you on my next episode. Peace out.